Terve! Ja hyvää tammikuun 4. päivää. Nyt on käyty juhlistamassa kaverin kotiinpaluuta. Ääni on vähän tämmönen kähe. Minulla aina karkaa ääni, jos isossa porukassa jutellaan ja musiikki soi taustalla ja pitää saada itsensä kuuluviin, niin sitten lopputulos on se, että niinku ei lähde. Tämä tulee nyt aika lyhyenä videona tässä näin, mutta siitähän varoitettiin jo alun perinkin. Mitäs tänään muuta? Viime yönä näin epämääräisen unen, jossa opetin jotakuta ihmisten leikkaamaan tomaattia. Voin siis joskus varmaan tehdä sitä videonkin, miten tomaattia minun mielestä kuuluu leikata. Sillä tavalla, että ei jää sitä kantaa niin kuin yhteen palaa liikaa, vaan tulee semmoisia mukavia tasaisia jotakin bla bla bla. Hiihtoa kattelin tänäänkin. Taas meni naisilta hyvin. Oli taas 3 5 joukossa ja hyvältä näyttää. Miehissä ei näyttänyt niin hyvältä. Norja vei kaiken. Muuten likainen sukka meikäläisellä täällä. Joo. Mutta. Tähän loppuun päivän paras juttu. Ja se tulee tässä. Ei ole ihan jokaisen kommenttia Chuck Norris käynyt tykkäämässä. Mä teemme sinne muuta. Tää oli tämmönen hyvin pikainen yhteenveto, päivitys. Jatketaan huomenna ehkä vähän pitemmällä setillä. Tip tip.